Tervehdys sinulle, joka katsot tätä videota. Tänä päivänä suurimmalta osalta ihmiseltä löytyy tämä kapistus, puhelin. Näillä me päivittäin soitellaan, vastaillaan puhelimeen. Minä saan monesti huutia siitä, että minä olen hirmuunut vastaamaan tähän puhelimeen. Mutta meillä on paljon numeroita, tai vähän vähemmänkin jopa numeroita, joita me on tallennettu tänne puhelimeen. Ja ehkä sinä osaat ulkoa jo joitakin ihmisten numerot, oma isäsi, äitisi, lapsesi numerot, niitä ihmisten numeroita ehkä, jotka on sinulle rakkaita ja tärkeitä. Ja ehkä soittelet päivittäin tai viikoittain ystäville, tuttaville, joiden kanssa haluat vaihtaa ajatuksia ja kuulumisia. Mutta mikä on meille se tässä maailmassa se tärkeä numero? On se hätänumero 112. Ja siihen me soitetaan silloin, kun hätä on todella suuri. Että me tarvittaa apua tässä maallisessa elämässä. On joku onnettomuus, ties mikä onkaan tapahtunut. Ja se on erittäin tärkeä numero ja se me muistetaan ulkoa tuo 112. Mutta tätä ihmisen iankaikkisuusnäkökulmaa, kun me ajatellaan, niin on kuitenkin yksi numero, puhelinnumero, mikä on kaikista tärkein. Ja se on se Jumalan puhelinnumero ja se löytyy täältä Raamatusta, psalmi 50 ja 15, eli puhelinnumero 5015. Ja minä luen sen teille tähän. Ja avuksesi huudan minua hädän päivänä, niin minä tahdon auttaa sinua ja sinun pitää kunnioittamaan minua. Eli tämä on se, mitä kaikkivaltias Jumala haluaa ihmiselle. Hän haluaa aina auttaa meitä. Hän on hyvät ajatukset luotuaan ihmistä kohtaan. Mutta niin kuin tässä sanotaan tämä loppu, että ja sinun pitää kunnioittamaan minua. Pienenä tuli harrastettua pilaa puheluitakin tehtyä ihmisille, mutta tämä sulkee sen Jumalan puhelinliittymän, sen pilapuhelun mahdollisuuden. Hän ei vastaa ihmisen pilapuheluihin niin sanotusti. Noin 20 vuotta sitten, aika tasan tarkalleen, syksyllä 2004, en ollut itsekään vielä uskossa, mutta olin tuolla seurakunnan semmoisessa lapsikerhossa olin mukana, niin opettamassa ja pelaamassa sählyä lasten kanssa. Ja siinä oli aina ennen kuin siirryttiin tuonne vuokattihallille pelaamaan sählyä, niin seurakunnassa aina seurakunnan pitäjä piti lapsille semmoisen pienen raamattuhetken, harttaushetken lapsille. Ja muistan, kun se silloin kertoi tästä lapsille, tästä Jumalan puhelinnumerosta, tästä psalmista 5015, niin siinä oli semmoinen pikkupoika etupenkissä ja se kuunteli tarkkaan sitä kerho-ohjaajaa ja hän heitti sitten tämmöisen lapsenomaisen kysymyksen siihen, että no vastattaanko sieltä sitten, että Jumalan toimistoissa? Ja sehän sai naurun rämäkä aikaan se pikkupojan toteaminen ja sitä on viime päivinä pyörinyt sydämelle ja noussut muistosta mieleen tuo, että vastattaanko siellä niinku, että Jumalan toimistoissa. Elikkä me kun soitellaan monesti tuonne toimistoihin ja asioiden perässä, niin monesti se menee niin sanotusti vaihteen kautta. Ennen kuin me päästään puhelimella sinne jonne me ollaan niin kuin soitettu perille asti. Ja niin se on ystävättömähin Jumalan luo, kun me soitetaan ja mennään, niin sinne mennään niin sanotusti sen taivaallisen vaihteen kautta, Jumalan ainosyntyisen pojan, Jeesuksen Kristuksen kautta. Hän on se niin sanottu se vedenjakaja. Ihmiset puhuu paljon Jumalasta ja uskovat sen, että Jumalakin on olemassa näin ja se on hyvä ja sen, että Jumala pelastaa kaikki. Mutta ystävät rakkaat, se on näin, että se on kuitenkin se, me tarvitaan Jeesusta. Ja erään kerran yhden miehen kanssa juttelin uskoasioista ja hän kyllä sanoi uskovansa Jumala ja hän sanoi mulle ihan hermostu, että minä en ymmärrä tätä sinun pointtia, että mihin sinä tarvitset tässä kaikessa sitä Jeesusta. Ja ystävät, mä kerroin tälle miehelle sen pointin, mihin me tarvitaan Jeesusta ja sen pointin minä kerron myös sinulle kuulija tänä päivänä. Se löytyy täältä Johanneksen evankeliumista, luvusta 14 ja jakeesta 6. Se menee näin. Jeesuksen omia sanoja. Minä olen tie ja totuus ja elämä.
ei kukaan tule isän tykö muutoin kuin minun kauttani. Ystävät, tämä on se pointti, minkä kautta me mennään Jumalan luojemme pelastuttaa, on aina Jeesuksen kautta. Isä on antanut kaiken hallintavallan pojalleen. Ja ilman Jeesuksen ristin työtä, sovitustyötä, me ei pelastuta. Se on ainut tie, niin sanotusti ainut puhelinlinja aukasia. Ja tuosta 2004 vuodesta, kun se pikkupoika teki sen lapsenomaisen kysymyksen, niin minulla kesti vielä 11 vuotta, ennen kuin minä tulin omassa elämässä siihen tilanteeseen, että minä soitin Jumalalle. Oli niin sanottu se etsikkoaika, mikä meillä kaikilla tulee. Puhun siitä jo myöhemmällä videolla joskus ehkä kenties. Niin meillä oli kuitenkin semmoinen tilanne, että minun vaimoni soitti eräänä yönä. Hän huusi Jumalan puoleen ja hän sanoi, tämmöiset sanat oli heittänyt Jumalalle. Jos sinä, Jeesus, oot olemassa, niin tule ja muuta Heikin elämää. Ja mikä oli tuon, niin sanotusti tuon vaimon puhelun seuraus? Alkoi prosessi minussa. Jumala käynnisti poikansa Jeesuksen kautta sen prosessin minussa. Ja minä tulin sitten lopussa siihen tilanteeseen, että minä soitin Jumalalle sen Jeesuksen Kristuksen sovitustyön kautta. Ja Jumalalla oli paljon suuremmat asiat pelissä, mitä vain minun pelastuminen. Vaan oli se, että minun vaimo tuli myös uskoon. Hän koki myös elämässä suuren muutoksen, niin kuin itsekin. Ja haluan lukea teille tästä psalmista 34 ja 7. Siellä sanotaan näin. Tässä on kurja, joka huusi, ja Herra kuuli ja pelasti hänet kaikista hänen ahdistuksistansa. Tämän sain kokea omassa elämässä silloin, noin 9,5 vuotta sitten. Ja ystävät, tätä tekee Jeesus tänä päivänä ihmisen elämässä. Tänä päivänäkin minulla on yhteys häneen 24/7. Saan tänä päivänä jakaa Jeesuksen kanssa elämässäni ne vaikeat hetket. Silloin kun tulee ahdistuksia, masennuksia, niin hän kuulee minua. Hän on sen puhelinsoiton päässä. Ja, mutta niin myös tässä arjen elämässä on ilo jakaa kaikki valtion Jumalan kanssa. Ne ilonsetkin päivät, ne ilon hetket, ne arjen pienimmätkin asiat. Hän on kiinnostunut luomasta ihmisestä ja hän antaa todellisen avun. Ja ystävä, tänä päivänä tämä sama Jeesus, tämä odottaa sitä sinunkin soittoosi. Kun sinä sydämen pohjasta huudat Jeesusta avuksi, lähet soittamaan ilman pilapuhelumeininkiä, niin aivan varmasti sinä saat huomata, että Jeesus antaa ihmisen elämään sen todellisen avun. Raamattu puhuu myös näin, että lähestykää Jumalaa, niin hän lähestyy teitä. Ja mitä tapahtui, kun minun vaimo lähestyi silloin Jumalaa? Hän lähestyi meitä, poikansa Jeesuksen Kristuksen kautta. Ja monesti se 112 numero, kun on soitettu. Minä muistan omassa elämässä silloin, että kun olin silloin nuori poika ja ukki kuoli, minun ukki ja 112 totta kai soitettiin ja ambulanssikuskit tuumasi, että ei ole enää mitään tehtävissä. Ystävät, näin monesti maallisessa elämässä on tilanteita, että ei ole mitään tehtävissä. Mutta Jumalalle ei ole mahdottomia tapauksia. Tänä päivänäkin on tehtävissä. Niin kauan kuin me tässä lihassa eletään tässä maailmassa, niin Jeesus haluaa auttaa, hän haluaa pelastaa, hän haluaa vie sinut taivaan kotiin sinun puhelusi kautta. Ja ystävä, toivon, että kerran me näemme taivasten valtakunnassa. Mieti oma elämäsi kohdalla, että ja punnihe niitä asioita, mikä estää soittoa, mikä estää soittoa, jos sinä, Jeesus, oot olemassa, tule ja muuta minun elämää. Jeesus vastaa. Hän haluaa tänä päivänä vastata sinun puheluusi. Kiitos, että katsoit tämän videon ja palataan seuraavalla videolla astia äärelle. Oikein siunattua ja hyvää loppusyksyä sinulle, katsoja. Hei!